ne julkiset palvelut säilys lähellä ihmistä. Tietysti osittain voidaan panostaa myös siihen, että ne on liikkuvia julkisia palveluita. Mutta että syrjäkyliltä on aika hankala lähteä 10 kilometrin päähän, jos kenties ei omista edes autoa. Ja semmonen, että sä pääset lääkäriin, nyt se on mennyt hurjan kamalaksi tämän hallituksen aikana, että vaan pidennetään sitä aikaa, missä pitäisi lääkäriin päästä, mutta mehän halutaan Vasemmistoliitossa, että se olisi se maks 7 vuorokautta, koska paljon on semmoisia sairauksia, jotka pahenee sitten siinä, jos ei päästä lääkäriin, ja erikoissairaanhoito taas maksaa sitten paljon enemmän. Et nimenomaan ne toimivat julkiset palvelut vähän niin kuin entiseen malliin. Että se ei ole totta, että mihinkään ei olisi rahaa. Rahaa on, mutta on kyse siitä, että minne se jaetaan. Ja ihan just tämä tärkein mun mielestä on nämä saavutettavat lähipalvelut. Kiitos Anne. Haluatko lähettää vielä terveiset seuraavalle ehdokkaalle, jota tässä varmaan rupean haastattelemaan? Mitä haluat sanoa Jyväskylän suuntaan? No Jyväskylän suuntaan mä sanoisin, että jos ajatellaan näin Keski-Suomeen, niin kannattaa muistaa, että on muutakin kuin Jyväskylä. Kiitos. Tämä on yksi semmoinen vasemmiston tärkeä teesi, että me ollaan koko maakunta, hyvinvointialue koskee koko Keski-Suomea. Palvelut joudutaan järjestämään eri tavalla eri puolella, mutta ne pitää järjestää yhdenvertaisesti niin, että jokaisella on palveluihin pääsy. Ja olisiko täällä seuraava haastateltava ehdokas?